keskiviikon iltapäivää. Lämmin kiitos järjestäjille kutsusta tulla puhumaan mahdollisuudesta tähän yhteiseen hetkeen. Mukavaa iltapäivää salissa oleville ja myöskin sitten langan päässä oleville ruudun takana. Ja lämmin kiitos Katja, että saan sinun kanssa tätä iltapäivää yhdessä läpikäydä ja kohdata. Se on mulle itselleni hyvin tärkeää ja arvokasta. Me tullaan Lupa lapsuuteen ry:stä ja mitä se tarkoittaa, keitä me ollaan, niin siitä kohta kerron vähän lisää. Ja tuntuu tärkeältä sanottaa tähän alkuun, että mä tarisen ja tutisen. En ole krapulassa enkä koe jännittäväni, vaan mulla on tämmöinen sairaus, jonka takia läsnäolo on mulle ajoittain haastavaa. Ja tänään on semmoinen haastavampi päivä, mutta mulla on kaikki hyvin. No niin, tämä yhteinen aika on sinua varten, eli ota tästä mukaan se, mikä sinua koskettaa. Ja vaikka suoraan ei olisi osa sinun työkuvaasi olla lapsipotilaiden kanssa, niin pysähdy sen hetken tai tunteen äärelle, että mitä tämä sinussa herättää. Mikä on se tunne, mitä näistä asioista puhuminen nousee ja anna sille tilaa. Tunteella on tärkeä tehtävä meissä ja ne kertoo paljon viestiä meidän omasta hyvinvoinnista. Saa kommentoida, ei tarvitse olla samaa mieltä, kerro omista kokemuksista ja keskeytä, mutta oliko Niina niin, että mieluummin siellä esityksen lopussa? Dialogi on kuitenkin aina monologia rikkaampaa ja sen takia minulla on tärkeää, että Katjakin on täällä. Mä johdattelen nyt tähän meidän yhteiseen aiheeseen kysymällä, että onko lapsen kuolema yhä vaiettu aihe. Ja toisaalta kysyn myöskin, että voiko lapsen elämä olla kokonainen, täysi ja merkityksellinen, vaikka se on ajallisesti lyhyt. Ihan lyhyesti muutama sana minusta, eli mä oon syöpäsairaanhoitaja. 30 vuoden aikana tehnyt erikoissairaanhoidossa syövän tutkimustyössä ja kolmannen sektorin potilasyhdistyksissä töitä elämän, kuoleman ja surun äärellä. Lupa lapsuuteen ry:n on perustanut 21 ja sitten toiminnanjohtajana saanut nyt tästä keväästä asti kulkea tässä yhdistyksessä. Syöpäsairaanhoidosta, sitten kriisi- ja traumatyöstä, palliatiivisen hoidon asiantuntijuudesta on erikoistumiskoulutuksia minulla ja sitten sosiaali- ja terveysalan johtamisen maisteriopinnot ja monia muita opintoja. Eli en tiedä, enkö opi vai enkö osaa lopettaa opiskelua, mutta tänä vuonna kirjoitin lapun pöydälle, että älä hae tohtoriopintoihin tänä vuonna ja nyt on yksi tavoite saavutettu, en hakenut. Mulla on elävä tunnejälki siitä, että vuonna 1994, kun Estonia upposi, mä olin hyvin nuorena sairaanhoitaja-opiskelijana työharjoittelussa syöpätautien vuodeosastolla ja samana vuonna alkuvuodesta mun Laura-tytär, joka on tässä kuvassa, niin kuoli hyvin odottamatta ja yllättäen. Hän oli sairastanut pitkään, mutta silti kuolema tuli hyvin suurena yllätyksenä ja mun isä oli 45-vuotias silloin ja hän rupesi kevään myötä paljon oireilemaan. Me luultiin, että hän oireili surua, mutta hän sairasti laajalle levinnyttä munuaissyöpää ja kuoli sitten saman vuonna niin kuin hyvin nopeasti muutamassa kuukaudessa sairauteensa. Eli mulla tuli siitä hyvin vahva tunnejälki minuun, että nämä kohtaamiset on niin merkityksellisiä, että tämän aiheen parissa haluan tehdä töitä. Ja näin on saanut tehdä ja on tietoisesti hakeutunut potilaan ja läheisen polun eri vaiheisiin, jotta ymmärtäisin kokonaisuutta paremmin. Ja mitä kauemmin on alalla toiminut, niin huomaan, että sitä vähemmin tiedän ja sitä enemmän haluan olla ihan ihminen ihmiselle, en minkään alan asiantuntija. Ja jos mun pitäisi johonkin kiteyttää nämä kokemukset, paljon käyn opiskelijoille, ammattilaisille puhumassa, vapaaehtoisia koulutan, niin oikeastaan siihen, että mietin joka kohtaamisessa itse, että mitä tunnejälkiä me jätämme toisiimme niissä kohtaamisissa. Ylläpitääkö tämä kohtaaminen realistista toivoa, johon jokaisella kohdattavalla ihmisellä on oikeus silloinkin, kun me voitaisiin ajatella, että toivoa enää juuri ole, vai sammuttaako tämä toivon lieki? No, Tilastokeskuksen tilastoita katsoin, tuorein tieto vuodesta 2023 Suomessa kuoli 203
alaikäistä suomalaista. Eli ollaan iloisia pienestä luvusta, mutta huomioidaan se, että tämä koskettaa paljon suurempaa määrää ihmisiä, lapsen kuolema joka vuosi. Eli jokaisen perheen ympärillä on hyvin suuri joukko muita ihmisiä ja he on se joukko ihmisiä, joista tunnen huolta, koska he eivät ole hoitosuhteessa hoitavaan yksikköön. Kuka heitä tukee? Suru- ja menetyskokemus elää meissä läheisemme menettäneissä läpi koko elämän. Eli niin kuin Anna-Liisa hyvin edellä kuvasi, niin tämä ei ole surutyötä, joka alkaa pisteestä A ja seuraa pisteeseen B, vaan tämä on ainutlaatuinen surukokemus. Me ei puhuta enää surutyöstä, vaan surukokemuksesta. Ja me eletään tämän kokemuksen kanssa läpi elämämme. Ja jos me ajatellaan näitä lapsiläheisiä sisaruksia, niin heillä on ajallisesti oletettavissa oleva elinikä suru- ja menetyskokemuksen kanssa kaikkein pisin. Elämä muuttuu lapsen parantumattoman sairauden myötä väistämättä ja pysyvästi. Eli jos me ajatellaan meidän kaikkien, ketkä vanhempia olemme, niin meillä on haaveita, unelmia, mielikuvia, tavoitteita, minkälaista meidän oma vanhemmuus tulee olemaan tai minkälaista meidän lapsen elämä tulee olemaan. Ja parantumaton sairaus ja kuolema muuttaa sitä ja särkee nämä unelmat. Eli elämä muuttuu väistämättä ja pysyvästi ja tämä on usein se ristiriita, mikä tulee ympäristön kanssa, että läheiset odottaa ja olettaa, että suru etenee tietyllä tavalla, kuinka kauan on sopivaa surra, millä tavalla on sopivaa surra, miten näyttää tunteita surevana ihmisenä, niin me ei voida sitä määritellä sivusta, vaan annetaan jokaisen löytää se oma polkunsa. Vapaaehtoisia ammattilaisia opiskelijoita kun koulutan, niin hyvin usein on sellainen niin kuin ratkaisukeskeisyyden ajatus, että me voitaisiin ratkaista tämä ihmisen suru tai lohduttaa suru pois, mutta meillä ei ole siihen oikeutta eikä velvollisuuttakaan, vaan suru tekee tehtäviään. Surulla on tärkeä tehtävä. Suru ei ole yksittäinen tunne, vaan joukko hyvin moninaisia tunteita. Se, mikä on minulle itselleni suuri huolenaihe, on tämä sisarusten asema ja tilanne ja puhutaan tämmöisestä hiljaisesta surusta. Eli kuka lohduttaa, kuka kulkee sisarusten rinnalla. He usein kokee, että he on silloin, kun toinen sisaruksista sairastaa, että he ei halua rasittaa, kuormittaa vanhempia omilla tunteillaan, omilla tarpeillaan. He haluaa niin kuin antaa tilan sille sairaalle sisarukselle. Mutta entä jos näitä tunteita ei kohdata, niin tunteet kertyy kehoon ja ne on väistämättä jossain vaiheessa vastassa. Tästä on nyt rajautunut tuo lähde näköjään pois, mutta tämä on Airi Pajusen tilastokeskus Statin artikkelista. Eli ihan muutaman hassun slaidin halusin tuoda tilastotietoakin tähän. Eli tässä on 2 eri aikakaudelta 96-12 ja sitten kuolleet alaikäiset 16-20 ja pojat ja tytöt vielä eritelty erikseen tästä jälkimmäisestä aikavälistä. Eli nähdään, että ikäkausina 1-14 vuotta niin lapset kuolee sairauksiin, kasvaimet sieltä nousee hyvin suurena yksittäisenä joukkona tapaturmiin. Ja tänä vuonna kuultiin juuri uutisissa, että tieliikenneonnettomuudet, etenkin nämä tämmöiset skuuttionnettomuudet on nyt lisännyt lasten tieliikennekuolleisuutta. Eli tapaturmat siellä myös hyvin suurena joukkona kuolinsyitä. Toinen taulukko on sitten tämmöisiä teini-ikäisiä 15-19 vuotta ja täältä nyt nousee sitten hyvin surullisella tavalla sekä tapaturmaiset myrkytykset että sitten väkivalta ja itsemurhat. Eilen elettiin itsemurhien ennaltaehkäisyn teemapäivää ja täältä jos katsotaan, niin etenkin tuo nuorten miesten suuri itsemurhien osuus on hyvin huolestuttava ja tämä on asia, johon jokaisen ammattilaisen, jokaisen aikuisen, jokaisen vanhemman on hyvä pysähtyä, että miksi näin on? Miksi meidän nuoret voi näin huonosti, että tekevät päätöksen päättää oman elämänsä? No, kokemustieto on hyvin keskeinen osa tutkittua tietoa ja mulle tämä on oman elämän sydänroihu, eli haluan ehdottomasti antaa tästä yhteisestä ajasta ajan Kiian elämän tarinalle
ja Katja Hirvosen, meidän koulutetun vapaaehtoisen perhetukihenkilön ja Kiian äidin elämän tarinalle, niin ole hyvä Katja. Kiitos. Täytyy heti sanoa, että jos mä tärisin, niin mua jännittää. En ole ennen ollut tälle yleisön edessä puhumassa ollenkaan tästä aiheesta. Ja olin heti, kun Miia pyysi viime viikolla, että tuletko, niin mä tulen, mutta en ole hirveästi valmistautunut tämmöiseen. Eli meidän Kiia sairastuu, tai Kiian syöpä löytyi, kun hän oli 2 vuotta 7 kuukautta vanha. Ja se vähän löytyi silleen niin kuin tuurilla, koska olihan Kiialla kaikenlaista pientä, niin kuin pienillä lapsilla yleensäkin on. Ja Kiia, hän löi päänsä yhteen pikkusiskonsa kanssa. Eli Kiia oli 2 vuotta 7 kuukautta ja Katariina vuosi ja 4 kuukautta silloin. Ja Kiian toinen silmä turposi ja sitä lähdettiin sitten tutkimaan, että minkä takia. Ja kaikkien tutkimusten jälkeen sieltä löytyi kasvain. Ja siitä sitten lähti tämä meidän perhe-elämä. Silloin mulla oli 2 vanhempaa lasta kotona, juuri 6. luokan päättänyt poika ja 9. luokan päättänyt tyttö. Ja meillä oli aika tämmöinen hektinen perhe-elämä silloin, kapinoiva teini ja tämä tyttö juuri ja sitten Veeti-poika, mikä oli jo lastelle siirtymässä ja nämä 2 pientä taaperoa. Ja miten mä kertoisin tämän? Totta kai se oli shokki, että sieltä kasvain löytyi ja neuroblastoomaksi se sitten diagnosoitiin. Ja meillä alkoi siitä tietysti intensiiviset kovat hoidot. Meillä meni vuosi 2010 kesästä seuraavaa kesää 2011. Olin melkein koko ajan Kiian kanssa sairaalassa, jonka syystä, koska olin aikamoisesti yksinhuoltaja, Kiian isä ei pystynyt meidän mukana olemaan, vaan hän hukutti itsensä ja surunsa päihteisiin. Ja silloin päätin, että minä hoidan meidän perheen. Ja kun meillä oli tämä kapinoiva teinityttö, niin olin jo ollut lastensuojeluun yhteydessä, että tarvin apua ennen kuin Kiian sairaus selvisi. Niin sitten yhdessä lastensuojelun kanssa, tai mä pyysin, että voisiko mun lapset saada sitten kodin sieltä, missä oli toi meidän Riikka-tyttökin. Eli mä annoin omat lapset huostaan siksi aikaan, että mä pystyin keskittymään Kiian sairauden hoitoon. Kiiahan kävi tosi rankat hoidot, sytostaattihoidot, 2 kantasolun siirtoa ja 1 kasvain leikattiin silloin, kun hän oli sen reilu 3-vuotias. Ja siitä sitten päästiinkin kantasoluhoitojen jälkeen niin sanottuun normaalielämään muutamaksi vuodeksi. Toki Kiiahan ei koskaan kerennyt saamaan terveen papereita. Joka kerta kun käytiin kuvissa 3 kuukauden välein, kaikki oli hyvin, mutta täällä on sitä ja tätä ja Kiia kuitenkin eli oikeastaan ihan mukavaa pikkutytön elämää siltikin. Kaikesta huolimatta aloitti eskaria, kävi vähän koulua ja teki kaikkea, mitä muutkin lapset tekee. Mulla on aikaa puhua. Mistähän me sitten ehkä enemmän mulle on jäänyt mieleen, että kuitenkin, toki se oli 2010, kun Kiia sairastui, niin se uusimisen jälkeen tapahtuneet asiat, koska Kiiahan oli jo isompi ja me oltiin jo kaikki perheenäkin menty vähän eteenpäin, vaikka koska ei niitä puhtaita papereita saanut. Että olin saanut jo lapsetkin kotia siinä välissä huostaanotosta, mikä ei ollut helppoa. Ja kun alkoi just tämä meidän perhe-elämä vähän rauhoittumaan, mäkin pääsin vähän työharjoitteluun, niin Kiia rupesi taas oireilemaan kipuja ja käytiin paljon sit tutkimuksissa ja päksissä ja siellä on jäänyt mieleen etenkin, koska mun pelkohan oli tietysti uusimisesta, kun mä niitä lääkäreille sanoin, että voisiko tämä olla sitä, niin kuvien jälkeenkin vielä ihan varmaan hyvä reumalääkäri lasten taputti mun olkapäälle ja sanoi, että ei tässä ole mitään huolta, teillä on vaan luutulehdus tai Kiialla. Ja mä sitten pyysin, että voitteko konsultoida taussia, että en mä nyt usko ihan tähänkään, niin seuraavana päivänä lähdettiinkin tutkimuksiin ja siellä oli uusiutunut neuroplastooma. Tällä hetkellä mulla oli jo Katariina, oli jo sen verran isompi tyttö, että hän ei tarvinnut enää näitä huostaanottoja, että mummokin oli eläkkeellä, että hän pääsi vähän hoitaa Katariinaa ja aikuiset lapset oli jo muuttanut pois kotoa. Mutta tässähän kävi juuri näin, kun tämä sisarusten suru on suuri ja kova, niin mun aikuiset lapset jäi ihan kokonaan ilman hoitoa ja huomiota ja sitä tukea, mitä he olisivat tarvinnut silloin saada. Ja sitä tukea ei ole kyllä tullut vielä tähän päivään mennessäkään. Ja Katariinahan kulki todella paljon mun kanssa sairaalassa mukana ja Kiian kanssa koko tämän
loppuajan, mitä Kiian kanssa oltiin. Mutta sitten kyllä mä niin kuin sanoin, että sisarusten suru ja kaikki jää tämän sairaan lapsen varjoon. Me nyt käydään läpi, mun veetipoika 27-vuotias on 6 vuotta istunut paniikkihäiriöisenä kotona, koska Kiian kuolema oli niin rankkaa. Ja hänellä on niin kuin vaihtunut tosi monta tukihenkilöä ja psykologia tai noita terveyspsykologeja. Ja se vaikeus on siinä, kun hän ei pysty kotoa lähtemään pois. Ja Katariina nyt 6 vuoden jälkeen, niin hänkin on nyt viimeisen vuoden käynyt nuorisopsykologilla, koska ei pysty enää näitä tunteita itse käsittelemään, mitä tästä kaikesta on jäänyt. Että näin pitkän aikaa on mennyt 6 vuotta, että ollaan päästy tähän tilanteeseen, että saadaan jonkunnäköistä hoitoa ja apua näille 2 sisarukselle. Itse olen tässä kuitenkin, tämä pomppii vähän miten sattuu. Kiian kuoleman jälkeen 2018 keväällä Kiia kuoli. Itse lähdin sitten vertaistukikoulutukseen Sylvalle 2018 syksyllä, koska mä koin taas itse enemmänkin sen, että mä saan siitä kuitenkin itse paljon, kun mä olen vertaisena muille samaa läpikäyville ihmisille. Ja se on älyttömän tärkeä tuki ja neuvo, tai pystyy olemaan niin kuin tukena sille perheelle, mikä käy samanlaista läpi, miltä on palliatiivisessa hoidossa oleva lapsi. Ja siellä Sylvallakin niin mä keskityin juuri enemmän näihin kuolemassa oleviin lapsiperheisiin, koska se kokemus oli mulla siitä. Ja nyt lähdin sitten tänä syksynä sitten tänne Lupalapsuuteen ry:n mukaan perhetukihenkilöksi tässä samassa tilassa oleville ihmisille. Mutta mä kun en osaa niin puhua, niin vaikka ei sitä kyselyä, niin mä vaan kysykää mieluummin multa, kun... Vaihdetaan niinpä, että tuutte molemmat vaikka siihen mikrofonin äärelle, niin kuljetetaan tätä kautta keskustelua. Miten nopeasti teillä mentiin siihen tilanteeseen, että tyttäresi siirtyi palliatiivisen hoidon pariin? Muistatko siitä? No, mä menin 2016 keväällä Kiian käsi rupesi oirehtimaan ja sieltä löytyi sitten se neuroplastooma. Huhtikuussa me aloitettiin hoidot, mutta sitten me kyllä jo... Se ohjataan kaukosäätimellä. Syksyllä 2016 me saatiin Olli Lohi Taussista kertoi, että tätä syöpää ei enää niin kuin voiteta. Että sit siirryttiin vaan siitä sitten siihen palliatiivisen hoitoon. Että ei siinä oikeastaan montaa kuukautta mennyt. Ja mä itse oikeastaan jo tiesinkin, koska neuroplastooma on aika vaikea hoitaa enää toista kertaa. Ja Kiia oli jo sen verran iso tyttö, että harvemmin enää siitä selvitääkään. Tässä on puhuttu paljonkin siitä, että hoitohenkilökunnan läsnäolo ja tapa puhua, jopa sanavalinnat, empaattisuus, ne on kaikki sellaisia, mitä sitten läheiset ja omaiset saattaa aika pitkäänkin kantaa matkassa mukanaan. Niin minkälaisia muistikuvia sinulle jäi esimerkiksi siitä keskustelusta, kun kuulit, että sairautta hoidetaan nyt parantumattomana? Mulle jäi hyvä, koska siitä päivästä lähtien, kun mä olen 2010 kesällä mennyt Taussiin, meidän lääkärinä oli Katriina. Me sovittiin silloin, koska olen suorapuheinen ihminen, ja me sovittiin, että mulle puhutaan asiat niin kuin ne on, niitä ei niin kuin kierrellä, ja niin me ollaan menty. Ja sitä mun toivetta on kunnioitettu tosi hyvin siellä. Et mulla on jäänyt ihan hyvät siitä, että on kaikki kerrottu ihan suoraan. Haluatko jakaa tälle yleisölle sitä, että miten asia viestittiin tyttärellesi ja halusiko hän itse? No Kiiahan oli erittäin välkkylikka. Hän ei ikinä oikeastaan puhunut siitä omasta sairaudesta, mutta tiesi kyllä siihen ikään mennessä, että syöpä on sairaus, mihin voi kuolla. Ja kun mehän elettiin infektioriskielämää ja Kiia ei saanut käydä koulussa, mutta kun sitten Ollin kanssa juteltiin siinä päivänä ja Olli sanoi, että Kiia, hei sä voit mennä kouluun. Että voit mennä ja elää. Ja Kiia siinä, mä näin Kiian ilmeestä jo, että okei, nyt se miettii jotain, mutta hän ei Ollille sitten puhunut. Ja sitten kun Olli lähti huoneesta, niin Kiia vaan kysyi multa, että hei, koska mä saan mennä kouluun ja mulla on syöpä, niin kuolenko mä? Niin silloin mä en osannut siinä tilanteessa muuta. Mä vaan sanoin Kiialle, että kuule, kun meistä kaikki kuolee jonain päivänä, mutta me ei tiedä kuka kuolee milloin ja kuka meistä on se ensimmäinen. Tämä riitti Kiialle. Ja Kiia ei kuolemasta sen jälkeen puhunut, kun yhden ainoan kerran olen kuullut
hänen puhuvan, kun se pikkusilta kysyi kotona, ne nukkui paljon samassa sängyssä ja vierekkäin, että hoidatkohan sinä sitten mun eläimiä, kun minä kuolen. Meillä oli hiirejä ja koiraa ja mitä kaikkea kaloja ja muuta. Niin nämä oli Kiian asiat, mitä se puhui mulle kuolemasta. Ja mahdollisuuksia Kiialle annettiin monta, mutta hän ei halunnut puhua, mutta se tiesi kyllä. Ja arvokasta, että hän sai itse määrittää sen, että kuinka paljon Kiia oli aina kuuntelemassa myös ne hoitotulokset Katriinaltakin, mutta kun Katriina oli sanonut, niin Kiia joka kerta sanoi, että saanko lähteä nyt huoneesta pois, tämä riittää. Ja hän lähti aina pois huoneesta. Eli hän itse piirsi ikään kuin ne rajat. Ja eikö se sitten tosi haastavaksi kuvaamassasi tilanteessa, niin eikö se sun rooliksi sitten pitää sisarukset ajan tasalla siitä, mitä kaikkea tapahtuu ja mitä lääkärit kertoo? Kyllä. Sen verran, mitä he halusivat kuulla. Toki aikuiset lapset halusivat kuulla suoraan aina kaikki. Ja musta tuntuu, että Katariina on nyt jälkeenpäin puhunut. Katariina on vaan 1,5 vuotta Kiiaa nuorempi, että vaikka hänkin oli mukana paljon, mutta hän oli pieni tyttö, mutta hän ei tajunnut kuulemma sitä, että oikeasti Kiia on kuolemassa, vaikka siitäkin oli jo puhetta ollut, mutta hän eli sitä omaa pikkutytön elämää ja sanoi, että sairaalasta oli aina kivaa. Mia esitti tuossa omassa puheenvuorossaan valtavan suuren kysymyksen siinä alkuun, että niin kerro itse, miten se meni, mutta oliko se niin, että voiko lapsen lyhyeksi jäänyt elämä olla kokonainen? Eikö se näin mennyt? Kyllä, kokonainen, merkityksellinen ja täysin. Miten ajattelet? Tämä on iso kysymys. Kyllä on. Mulla on jäänyt, silloin kun Tampereella oltiin niissä meidän asunnoilla välillä sitten, niin mä luin yhtä kirjaa ja sieltä kirjasta on jäänyt niin lohduttava lause. Mä en oikein kun muista näin, miten se meni, mutta siinä luki, jotta on justiin niin kuin sairaan ja kuolevan lapsen sana äidille, että äiti, miksi sinä suret? Sinähän näet minun koko elämän. Sinä synnytit minut, sinä kasvatat minua ja sinä saat myös haudata minut. Minä en saa haudata sinua. Ja tämä on jäänyt mulle semmoiseksi lohdulliseksi asiaksi. Niin mä sainkin 10 vuotta pitää Kiiaa ja haudata. Aika valtavan suuri ajatus ja arvokasta, että osaat ottaa sen näin ja tietysti hienoa. Entä ne teidän yhteisen taipaleen viimeiset hetket? Mitä haluat kenties jakaa niistä? Minkälaisia muistikuvia jäi? No se oli totta kai, se oli todella rankkaa aikaa, että mehän me oltaisiin haluttu olla kotona, mutta Kiian kivut kävi niin isoiksi, että Kiia itse pyysi, että lähdetään sairaalaan. Me mentiin tammikuun lopulla ja Kiia kuoli pitkänä perjantaina sitten 30.3.18, niin me oltiin 63 vuorokautta sairaalassa Kiian kanssa. Joo. No niin kovia, että Kiia nukutettiin ketamiinalla yöksi, että pystyi nukkumaan ja kivut oli niin suuria. Mutta kyllä siellä sairaalassakin, niin kyllä me leivottiin ja tehtiin ruokaa aina Kiian niin kuin voinnin mukaan. Ja olihan se ihan hirveätä, mutta toisaalta aika rakasta aikaakin. Aika moni potilasasiantuntijoiden kertoman mukaan käy läpi sitä elämän merkityksellisyyden keskustelua siinä hetkessä, kun tulee ymmärrys siitä, että se elämä on rajallinen. Mutta mä voin kuvitella, että sä äitinä kävit aika paljon tätä keskustelua itsesi kanssa. Saiko siihen vanhempana keskusteluapua ja tukea? Olisi ihan varmaan saanutkin, mutta mä pidin meidän sairaalahuoneen tai kotina, niin me oltiin tosi paljon keskenään. Ja se ihana onni oli meillä, että Kiialla oli koko tämän 8 vuotta samat hoitajat. Että mä pystyin onneksi hoitajien kanssa puhumaan niin paljon kuin mä itse halusin ja he osasivat ja ne tunsivat mut niin hyvin, että milloin on hetki puhua mulle tai milloin antaa olla rauhassa. Mä koen kyllä Tampereelta saavan ihan kaiken. No entä sitten se hetki, kun ei ollut ikään kuin enää syytä palata sinne hoitoyksikköön, niin ootko saanut pitää heihin jonkinlaisen yhteyden? En ole nyt, että kyllä me silloin käytiin se kuoleman jälkeinen keskustelu ja Katriina Parto kerran soitti, mutta sen jälkeen ei ole ollut mitään yhteyttä sit sinne. Ja kyllä 8 vuotta ihmiset oli elämästä, niin jotain olisi toivonut, että olisi säilynyt joku kontakti vielä sinne. Päästä meidät vielä hetkeksi niihin ikään kuin niiden verhojen taakse, että kun teet vertaistukityötä, niin minkä tyyppisiä keskusteluja niissä puitteissa käydään? No kun mä oon siis jo tehnyt niitä, niin on huomannut, että paljon kun he tietävät, että minkä mä oon läpikäynyt, niin monet kysyvät, että miten mulla niin kun ne meni, vaikka pitäisi keskustella. Totta kai haluan varmaan tietää, itsekin varmaan kysyisin samat kysymykset, että miten teillä meni ja oliko ja miten sä koit sen asian. Ja näitä kysymyksiä tulee paljon.
Ja sitten yleensä mä sitten vielä soitan sitten sen kuoleman jälkeenkin ja käydään vielä joku keskustelu sitten sen jälkeen. Koetko, että oma kokemuksesi on ikään kuin vahvistanut sitä, koska niin kuin täälläkin nähdään jopa asiantuntijoiden keskuudessa, lapsen kuolema on tosi koskettava ja vaikea kysymys, niin onko se sulle tänä päivänä helpompi kohdata näitä surevia läheisiä? On totta kai. Mitä Miia sanot vielä tästä kaikesta, mitä me ollaan nyt kuultu, minkälaisia ajatuksia herättää? No ehdottomasti aplodien paikka, ja josta oli ensimmäinen kokemuspuheenvuoro, niin ollaan varmaan kaikki sitä mieltä, että oli hyvin vaikuttava ja koskettava ja puhutteleva. Ja ollaan saatu kuulla, miten rakkaudellisen elämän Kiia sai elää. Eli voiko elämä olla täysi, kun näin rakastettuna saa elää ja rakastettuna saa kuolla, niin kyllä. Otetaan teille molemmille valtavan suuret aplodit. Joo, haluatko jatkaa vielä? Hyvä, yes, hyvä. No niin, mä katsoin, että meillä on vartin verran vielä esitysaikaa, että ei ihan vielä lähdetä stakelta pois, eli hetken aikaa jatketaan vielä. No kuten me tässä yhdessä huomataan, niin tunteet on keskeinen osa meidän ihmisyyttä, ja tämän katon alle kaikki tunteet mahtuvat tästä aiheesta puhuttaessa. Ja tämä on myös se, kun opiskelijoita esimerkiksi paljon koulutan ja tulee kysymyksiä, että saako hoitaja itkeä, niin perheet arvostaa sitä, että hoitaja osoittaa tunteitaan kuitenkin siten, että perheenjäsenen ei tarvitse kannatella hoitajaa siinä tilanteessa. Mutta paljon inhimillisemmäksi kohtaaminen tulee silloin, kun siinä on kaksi inhimillistä ihmistä, tuntevaa, ajattelevaa, kokevaa. Me jätämme toisiimme tunnejälkiä, eli vuoroin vaikutetaan vuorovaikutuksessa. Eli hoitaja saa itkeä. Oman lapseni kuolemasta muistan sen, että lääkäri kertoi vitsejä siinä huoneessa, missä lasta irrotettiin hengityskoneesta. Niille ei kukaan nauranut, mutta se herätti minussa niin paljon närkästystä, että mä en osannut olla oman lapseni kuoleman äärellä läsnä, vaan mä keskityin niihin vitseihin. Mutta jälkikäteen juttelin siitä hoitajan kanssa, ja hoitaja sanoi, että se oli ainut keino, miten tämä lääkäri selvisi tilanteesta. Eli jos hän olisi sen sanottanut, että selviän tästä kertomalla vitsejä, niin se olisi lisännyt meidän yhteistä ymmärrystä. Eli rohkaisen sanottamaan niitä tunteita, mitä teissä herää. Jos jonkun aiheen äärellä on vaikea olla, niin perheet ymmärtää, kun sen sanottaa ääneen. Eli kysynkin, että onko tunteille tilaa, lupaa ja aikaa lapsen kuoleman todellisuudessa. Sairaudet hoidetaan Suomessa erinomaisesti, mutta kohdataanko kokonaisvaltaisesti ihminen ja mitä se kokonaisvaltainen kohtaaminen jokaisen meidän elämässä on, niin me ei voida tehdä toimintamalleja tai toki voidaan tehdä, ja hyvä, että suosituksiakin on ja niitä laaditaan, mutta että jokaisen ihmisen kohdalla ei oleteta, koska ne on aina ainutlaatuisia. No mikä on Lupa lapsuuteen ry ja miten se tekee lämminhenkistä sidosryhmäyhteistyötä esimerkiksi Käpy ry:n kanssa, niin Lupa lapsuuteen ry on 30 vuotta mun oman lapsen kuolemasta tähän päivään elänyt haave. Ja mä opiskelijoilla aina sanon, että unelmoikaa suuresti, unelmat saattavat toteutua, ja tämä on mulle ammatillinen unelma, joka on nyt tullut todeksi siten, että me ollaan saatu tähän valtion STEA-rahoituskin tästä vuodesta 3 vuodeksi. Eli meidän ydintehtävä nyt ihan tiiviiseen pähkinänkuoreen puristettaessa on se, että me yhteiskehitetään lasten palliatiivisen hoidon psykososiaalisen tuen muotoja ja tukitoimia sidosryhmäyhteistyössä ja myöskin kohderyhmiä hyvin keskeisesti mukaan osallistaen. Me koulutetaan perhetukihenkilöitä, kuten Katja on, eli yli diagnoosirajojen, ei vain syöpään sairastuneille lapsille ja nuorille, vaan kaikki, myös harvinaisemmat sairaudet huomioiden. Meillä on paljon esimerkiksi neurologisia sairauksia, joille ei omaa potilasyhdistystä tai toimintaa kolmannella sektorilla suoraan ole. Kokemustoimijoita meiltä voi maksutta tilata, kuten Katjan puheenvuoro tässä, niin eri organisaatioihin ja oppilaitoksiin. Sen lisäksi sitten käydään paljon puhumassa, mitä lasten palliatiivinen hoito on ja mitä se ei ole. Tehdään näkyväksi tuen tarpeita esimerkiksi, kuten tämän puheenvuoron aikana. Vertaistuellisia kohtaamisia ja kollegiaalisen kohtaamisen mahdollisuuksia järjestetään perheelle säännöllisesti ja heitä kohtaaville ammattilaisille ja opiskelijoille.
Tänä vuonna meillä on lokakuussa lasten palliatiivisen hoidon ja tutkimuksen päivä toista kertaa toiveiden pohjalta toteutumassa tuolla Vantaan Tikkurilassa Laurean kampuksella. Ensimmäinen päivä järjestettiin Tampereen yliopistolla vuonna 2022. Sosiaalisesta mediasta ja kotisivuilta meistä enemmän lisätietoa. Silloin 2021 mä tein hyvin laajan soittokierroksen ympäri Suomea ja kun vapaaehtoisi vertaistoimintaa mun oman elämän sydänroihu, eli kuten Anna-Liisa hyvin kertoi esimerkiksi vertaisuuden vaikuttavuudesta, niin mä halusin selvittää, että onko meillä Suomessa organisaatiota, joka lasten palliatiivisen hoidon vertaistukihenkilöitä kouluttaa ja näin ei ollut. Ja mun oli hyvin vaikea ymmärtää, että jos meillä on täysi-ikäisille parantumattomasti sairaille ihmisille läheisineen koulutettuja saattohoidon tukihenkilöitä, niin miksi ihmeessä lapsille ja nuorille ei ole ja heidän läheisilleen. Eli se on meidän toiminta-ajatus ja tätä ollaan lähdetty tekemään 14 perheen rinnalla. Ollaan nyt kuljettu. Pisin tukisuhde on kestänyt 1,5 vuotta, eli lapsethan elää palliatiivisessa hoidossa hyvin pitkään ja hyvin elinvoimaisina. He elää täyttä elämää ihan kuolemaan saakka. Ja meidän yksi ajatuksista onkin se, että me toimitaan, jotta se kuoleman varjo ei veisi elämän iloa yhteisistä päivistä, jotta olisi lupa ja mahdollisuus siihen mahdollisimman hyvään, syvään ja merkitykselliseen elämään. No miten me sitten kuljetaan Käpy ry:n kanssa, eli lapsikuolemaperheiden kanssa, joka on huomattavasti pitkälinjaisempi ja tunnetumpi organisaatio, niin Käpy ry:n yhdistyksen säännöt sanovat, että he tarjoaa tukea perheille lapsen kuoleman jälkeen. Eli Susanna toiminnanjohtajan kanssa siellä, kun olen puhunut, niin hän on kokenut hyvin haastavaksi ymmärrettävästi sen, että jos perheitä on soittanut palliatiivisen hoidon tai saattohoidon elämänvaiheessa, niin yhdistyksen sääntöjen mukaan voidaan tukea tarjota sitten kuoleman jälkeen. Toki näin mustavalkoisestihan he eivät ole toimineet. Mutta nyt meillä on tämmöinen palveluohjauksellinen jatkumo, jotta perheille sitä ennen on jo tuen muotoja tarjolla. Ja me täydennetään aina julkisen puolen tarjoamaa tukea, eli me ei missään tapauksessa mitään korvata, mitään emme voi tehdä yksin, vaan yhdessä me ollaan enemmän perheiden ja teidän ammattilaisten hyväksi. No me tehtiin tämmöinen hyvin pieni kyselytutkimus tänä keväänä perheille 25 osallistujaa siihen, että minkälaista tukea perheet ovat kaivanneet, ovat saaneet, ovat toivoneet siinä elämäntilanteessa, kun lapsella on parantumattoman sairauden diagnoosi kuoleman äärellä tai sitten kuoleman jälkeen. Ja hyvin mukavasti nämä keskustelin nyt yhteen nämä vastaukset Anna-Liisan edellä esittämien tutkimusnäyttöjen kanssa. Eli perhe toivoo enemmän ihan konkreettista tietoa siitä, että mitä palliatiivinen hoito on, mitä se ei ole, mitä tarkoitetaan terminologialla, mitä on hoidon rajaukset, hoidon lupaus. Ennakoiva hoitosuunnitelma koettiin yhteistä ymmärrystä lisääväksi ja sen aikaisempaa, varhaisempaa, kuten myöskin aikaisemmin aloitettua palliatiivista hoitoa perheet toivoivat. Vaikkakin se koettiin myös uhkaksi, että kun aloitetaan palliatiivinen hoito, niin loppuuko hoito silloin. Tiedetään, että näin se ei ole, vaan siirrytään yhä kokonaisvaltaisempaan oirehoitoon. Perheet kokee hyvin vahvasti, että tuen muotojen etsiminen, eli sieltä oman hoitavan yksikön organisaation ulkopuolella olevat tuen muodot, niiden löytäminen jää perheiden omille vastuulle. Eli rohkaisen ja kannustan teitä etsimään tietoa kaikista sitä potilasryhmää ja heidän läheisiä palvelevista tuen muodoista. Eli perheet on hyvin kiitollisia siitä, jos heille tarjotaan tukea ja tarjotaan sitä kirjallisessa muodossa kaikista edellä luetelluista. Sisarusten huomioiminen hyvin keskeisesti. Toivottiin aikaa, tilaa ja mahdollisuuksia. Keskustelutukea. Yksi äiti sanotti, että hän toivoi itkupaikkaa, ettei hän kuormita omia läheisiään keskusteluilla. Perheet kokee, että elämäntilanne vaikeutti ja etäännytti heitä ihmissuhteista ja oli ihmisiä, jotka kaikkosivat heidän elämästä, että tämä lapsen kuoleman todellisuus on liian raskas kohdata. Kannatteleviksi tekijöiksi nostettiin rakkaus, ystävät, järjestöt, omaishoidon vapaat, vertaistuki hyvin keskeisenä ja myöskin uskonto nousi muutamassa vastauksessa. Tätä en lähde nyt lukemaan. Meiltä loppuu muuten aika, mutta Tiina Saaronen ja asiantuntijatyöryhmän osaamis- ja
kriteereissä nostetaan myös lasten palliatiivinen hoito, mistä on hyvin iloinen. Ja sehän on järjestetty aina erikoissairaanhoidon yksikköön etäisyyksien ollessa pitkät, niin otetaan mukaan sitten lähin mahdollinen keskussairaalataso. Ensisijaisesti perheet ja lapset toivovat voivansa kuolla kotiin, jossa on tutut ihmiset, tutut tavarat, läheiset, jotta ihan se oma elämä voisi mahdollisimman pitkään jatkua. Anna-Liisa Ahon ja Julia Kritsin vuonna 2020 ilmestyneestä perheiden ammattihenkilöstöltä saama ja toivoma tuki, niin nousee paljon näitä yhdessä edellä mainittuja läpikäytyjä asioita. Yhä perhekeskeisempää hoitoa odotetaan, osallistamista, tukea oikea-aikaisesti, mistä Anna-Liisa äsken tässä edellä kertoikin, mitä oikea-aikainen tuki on, ja räätälöidylle tuen muodoille, monikulttuurisuus ja tässä aina yhteys myöskin sitten sairaalapappiin, eli hän ammattinsa puolesta järjestää sitten muihinkin uskontokuntiin, muihin vakaumuksiin kuuluvaa tukea osana tietenkin perheiden kohtaamista. No pienin askelein mennään eteenpäin erikoissairaanhoitotasolla. Nyt tehdään toimintamalleja myöskin lasten palliatiiviseen hoitoon ja on tehty HOTUS julkaisee loppuvuodesta kansalliset suositukset tähän ja monia hankkeita käynnissä EduPal-koulutukseen liittyen FinPal palliatiivisen hoidon kokonaisuuteen ja Pallia Kids on tämmöinen kansainvälinen tutkimus lasten palliatiivisen hoidon suositusten ja laatutoimintamallien luomiseksi. Sitten meillä on muutama slaidi tässä ihan loppuun koulutetun vapaaehtoisen roolista. Eli mehän ajatellaan moniammatillista tiimiä, mitä Anna-Liisa edellä luetteli, ketä kaikkea siihen kuuluu, mutta että me Suomessa ei siihen kovin herkästi vielä vapaaehtoisia lueta. Koulutetun vapaaehtoisen läsnäolo ja osallisuus on win-win tilanne, koska siitä hyötyy perheet, hyötyy organisaatiot, hyötyy vapaaehtoinen itse, niin kuin Katja edellä hyvin luetteli. Eli se on tämmöinen oppimisen kokemus, se on kokemus omasta henkisestä kasvusta, hyvän tekemisestä ja listaa voisi jatkaa pidemmänkin aikaa. Eli rohkaisen teitä myös vapaaehtoista ottamaan osaksi teidän moniammatillista tiimiä. Mikä se perhetukihenkilön rooli on? Ennen kaikkea olla ihminen ihmiselle, olla vertainen, joka on itse läpikäynyt, ei samanlaisen, mutta vastaavanlaisen elämäntilanteen. Monia eri rooleja tein tästä Ylemmän ammattikorkeakoulun opintojeni opinnäytetyön. Tutkin vähän, miten maailmalla tämä asia toteutuu ja Suomessahan tämä ei ole vielä toteutunut, mutta nyt sitä kohden Lupa lapsuuteen ry:n tavoite on mennä. Me kysyttiin perheeltä palautetta, miten he on kokenut perhetukihenkilön läsnäolon näissä perheissä ja tähän on nostettu sitten suoria lainauksia sekä sitten tämmöisiä yleiseksi tai yleistettäväksi, jos niin voi toimia, niin nostettavia kokemuksia toi toivoa ja vahvisti voimavaroja arjessa, tarjosi vertaistukea silloin, kun perhetukihenkilöllä oli omakohtainen kokemus. No, jos jotain muistijälkiä haluaisin tästä yhteisestä ajasta jättää, niin sen, että tämmöinen elämäntilanne on aina hyvin ainutkertainen, koskettava, puhutteleva, ainutlaatuinen niin perheille itselleen, jonka kanssa he elää loppuelämä, mutta myös ammattilaisille. Huomioidaan monimuotoiset perheet, ketkä perheeseen kuuluvat, eri-aikaiset, erilaiset tuen tarpeet. Vahvistetaan osallisuuden kokemusta, huomioidaan sisaruksia ja mietitään, että kuka huolehtii heistä, jotka eivät hoitosuhteessa hoitavaan yksikköön ole ja kuolema odotettunakin saapuu perheille aina yllätyksenä. Ja tämä on meidän 2 perhetukihenkilön avioparin Pauliina ja Kaitsun ja heidän Alina-tyttären hautajaisista otettu kuva. No sitten Anni Mäkelä, 14-vuotias tyttö, on maalannut, miltä hänestä tuntuu. Nyt ei lapsen kuolemaan tietenkään nuori ihminen, vaan miltä tuntuu, kun äiti pian kuolee levinneeseen rintasyöpään. On ollut tällaista perheleiriä ohjaamassa ja saanut olla rinnalla kulkijana ja kun sanoja ei löydy, niin otetaan ne muutkin keinot käyttöön. Eli tässä on tämmöisestä taideterapeuttisesta hetkestä kuva. Mä toivotan sinulle kaikkea hyvää voimaa merkitykselliseen työhön. Voi hyvin pidä itsestä ja läheisistäsi huolta ja lähteet on tänne loppuun nostettu. Kiitos. Kiitos. Mulla on itse asiassa teille molemmille vielä yksi kysymys.
Mia kuvasi hyvin sitä ei niin onnistunutta vitsien kerrontaa. Ja sitten taas toisaalta mietin, että esimerkiksi lapsen parantumattoman sairauden yhteydessä, niin siihen kerroitte, että siihen mahtuu siihen elämään paljon hyviä hetkiä siinä matkan varrella. Palliatiivinen hoitojakso saattaa olla aika pitkä. Niin mitä te sanoisitte hoitohenkilökunnalle siihen tunneilmaston rakentamiseen, kun kohdataan niitä perheitä? Varmaan ei aina halua olla myöskään siellä ihan surun ja realismin maailmassa, että siihen kaivataan kepeyttä, mutta miten lukea sitä tilannetta niin, ettei jää näin tylsää muistikuvaa kuin mitä Mia kerroit? Joo, kaikki lähtee sanottamisesta ja kysymisestä. Se lisää yhteistä ymmärrystä, mitä juuri sinä toivot, kuinka voisin tänään sinun rinnallasi kulkea, mistä sinun kyyneleet kertovat, miten toivot, että me tätä yhteistä hetkeä voitaisiin viettää. Ja jos meillä kaikilla sammakoita suusta päästä ja pahoitellaan ja pyydetään anteeksi, nämä tunnejäljet kantaa perheessä. Mitä ajattelet, Katja? Ei mulla tuohon mitään lisättävää. Se oli tyhjentävästi sanottu, koska mulla on itsellä myös sama kokemus vanhemman sukulaisen kuolinvuoteelta ja siinä lääkäri oli niin kova ja koppava, jopa inhorealistinen siinä sanotuksessaan, että sitten mä pyysin, että voisiko hän poistua siitä tilanteesta, että me tiedämme kyllä, mikä tämä tilanne on, ja hän puhui kokonaisvaltaisesta konkurssista, ehkä tietämättä, että kuoleva henkilö oli yrittäjä, jolla oli takana vaikea taloudellinen taival ja muuta, ja sitten siihen jäljelle jäävä hoitohenkilökunta taas empatiallaan lämmittää mun sydäntäni edelleen. Eli ne jättää nimenomaan tosi vahvoja muistijälkiä. Kyllä. Mutta hei, kiitos teille molemmille. Kiitos.